Moikka ja lämpimästi tervetuloa Humakin syyslukukauden 2022 avajaisiin. Minun nimeni on Kiia Kulberi ja minun tehtäväni on pitää teidät ajan tasalla koko tämän livestreamin ajan. Tämän tilaisuuden aikana me tulemme näkemään videotervehdyksiä Humakin henkilöstöltä. Me kuulemme rehtori Jukka Määtän puheen ja saamme tietää lisää opiskelijakunta Humakon toiminnasta. Streamin musiikkiesityksistä vastaa minun ikioma orkesterini Trio Haihatus. Ja mainittakoon, että valitettavasti tulkki ei tänään päässyt paikalle, joten lähetyksemme on tänään ainoastaan suomen ja englanninkielinen. Welcome to the opening of fall semester of Humak. My name is Kiia Kulberi and I will be the host of this live stream. During this event, we will see some video greetings, we will hear Principal Jukka Määttä's speech, and we'll learn more about the activities of the student union Humako. My very own orchestra, Trio Haihatus, is responsible for musical performances. And unfortunately, the interpreter couldn't come today, so our event today is only in Finnish and in English. Now let's begin with greetings from Humak's personnel to the students. Nyt näemme henkilöstön terveisiä opiskelijoille. Tervetuloa Humakkiin. Tervetuloa Humakiin. Välkommen att inleda höstterminen vid Humak. Moi! Tervetuloa opiskelemaan Helsinkiin. Oikein paljon tervetuloa Humakiin ja oikein mukavaa syksyn aloitusta teille kaikille. Lämpimästi tervetuloa kaikki uudet opiskelijat tänne Humakiin. Tervetuloa kaikki uudet opiskelijat. Ihana nähdä teitä tämän syksyn aikana täällä Kuopion kampuksella. Tervehdys! Ihanaa, että te olette tulleet meille opiskelijaksi sekä Helsinkiin että Kuopioon. Ja me toivotan teille maailman parasta opiskeluaikaa ihan alusta loppuun asti sinne 4. vuoteen. Ihania videoita. Pian ohjelmassa on luvassa musiikkia sekä lisää videotervehdyksiä, mutta annetaan kuitenkin sitä ennen puheenvuoro Humakin rehtorille Jukka Määtälle. Soon we'll get to enjoy live music and we'll see more greetings, but before that we will give the floor to the principal of Humak, Jukka Määttä. Ole hyvä, Jukka. Kiitoksia. Hyvät opiskelijat ja työtoverit. Tervetuloa aloittamaan lukuvuotta Humanistisessa ammattikorkeakoulussa. Dear students and colleagues, welcome to start a new academic year at Humak. Me olemme aloittamassa lukuvuotta uuden tulevaisuuden edessä. Yhteiskunnallisesta tilanteesta huolimatta aloitamme uuden lukuvuoden valoisissa merkeissä. Vihdoinkin pääsemme palaamaan kampuksille ja kohtaamaan toinen toisemme reilun 2 vuoden jälkeen. On syntynyt kohtaamisvelkaa, jota pääsemme nyt maksamaan pois. Seuraamme kaikki hyvin tarkasti, mitä tapahtuu Ukrainassa. Sotatila vaikuttaa meidän kaikkien elämään. Myös korkeakoulut muiden yhteiskunnan sektoreiden tavoin ovat tukeneet ukrainalaisia heidän kotoutumisessaan Suomeen pakolaisuuden aikana. Samoin korkeakoulut ovat tarkistaneet omia valmiussuunnitelmiansa kaiken varalta. Näin olemme tehneet myös Humakissa. Kuitenkin sodan suurimmat vaikutukset liittyvät maailman huolestuttavaan polarisoitumiseen idän ja lännen välillä
sekä konkreettisesti hintojen nousuun, inflaatioon ja energian hintojen heilahteluun. Viime viikolla kuulimme niistä toimista, joilla maamme hallitus tukee kansalaisia tässä poikkeuksellisessa tilanteessa. Energiataloudessa on tärkeää tehdä tulevaisuuden kannalta kestäviä ratkaisuja, uskaltaa luopua vanhoista toimintatapoista ja rakentaa uutta. Myös yksilöiden omat ratkaisut ovat tärkeää. We are starting the academic year in a good mood. We get to return back to the campuses and we can meet each others. HUMAK on erilainen korkeakoulu. Valtakunnallisena toimijana meidän tehtävämme on kehittää osaamista, jolla voidaan lisätä ihmisten hyvinvointia, yhdenvertaisuutta ja saavutettavuutta, vahvistaa kansalaisyhteiskunnan yhtenäisyyttä ja ehkäistä syrjäytymistä. Tämä tapahtuu järjestämällä tutkintoon johtavaa koulutusta, täydennyskoulutusta ja tekemällä aktiivista aloimme tutkimus- ja kehittämistoimintaa. Uskomme siihen, että maailmaa voidaan parantaa ja siitä voidaan tehdä meille kaikille parempi paikka. Me jokainen voimme tehdä siitä oman palasemme. Sitä osaamista me haluamme välittää myös teille, hyvät opiskelijat. Viime vuosina korkeakoulut ovat tiivistäneet keskinäistä yhteistyötään. Hakijoille ja opiskelijoille tämä on näkynyt yhdenmukaisimpana ja myös tasa-arvoisimpina opiskelijavalintoina. Opiskelijoilla on tarjolla myös entistä enemmän muiden korkeakoulujen opintoja, joiden avulla on mahdollista täydentää omaa osaamistaan. Korkeakoululla on myös laajoja yhteisiä tulevaisuuteen suuntautuvia kehittämishankkeita. Yhteisten opiskelijavalintojen lisäksi kaikki korkeakoulut yhdessä rakentavat digitaalista palveluympäristöä tulevaisuuteen, jossa opintoja ja palveluita voidaan yhdessä rakentaa, kehittää ja tuottaa entistä enemmän yhdessä. Kaikki ammattikorkeakoulut ovat sitoutuneet kestävämmän maailman rakentamiseen, konkreettisesti hiilijalanjälkemme pienentämiseen, kehittämään yhdessä kestävämpiä ratkaisuja maailman ongelmiin ja uudistamaan oppimissisältöjä. Me HUMAKissa olemme mukana kaikissa näissä hankkeissa. At HUMAK, we want to create the kind of know-how that will promote social awarenesses, equal society and sustainable way of life. We collaborate and work together with other universities. Hyvät opiskelijat, monille teistä korkeakouluopiskelu on uutta. Se on itsenäistä ja vaatii pitkäjännitteisyyttä ja suunnitelmallisuutta. Alussa kannattaa nähdä vaivaa, että tutustuu uusiin ihmisiin ja henkilökuntaan, kuten myös opiskelijakunta HUMAKon ihmisiin ja palveluihin. Oikealla tuella on ratkaiseva merkitys opinnoissa onnistumiseen ja viime kädessä oppimiseen. Opimme toinen toisiltamme, myös me henkilökunta teiltä opiskelijoilta. Mitä me teiltä sitten odotamme? Me odotamme teidän ottamaan vastuun itse omasta oppimisestanne. Valmentajiltamme saatte työkalut, joiden avulla voitte rakentaa oman opintopolkunne, omaa tavoitettanne kohti. Olkaa aktiivisia, rohkeita, rakentavan kriittisiä, opiskelijoita, jotka eivät pelkää haasteita. Älkää myöskään pelätkö haastaa meitä. Opiskelu vaatii oman aikansa, paikkansa ja energiansa. Uuden oppiminen on antoisaa, mutta se myös vie voimavaroja. Tehkää opiskelusta itsenne oloista. Sopivan kokoisten haasteiden asettaminen ja tilan raivaaminen opinnoille palkitsee jatkossa. Tässä suunnittelutyössä teitä avittavat omat valmentajat ja opinto-ohjaajat. Hyvät opiskelijat, minä toivotan teille menestystä opinnoissanne ja elämässänne, omalla tavallanne ja omat voimavarat huomioiden. Henkilökunnalle ja opiskelijakunta HUMAKolle toivotan voimia tärkeään työhönne lukuvuoden aikana. Dear students, be active and brave in your studies. Follow the learning path that suits you. I hope you have a good time at HUMAK and I wish you a successful academic year as well. Thank you. No.
olen Juuso ja toimin Olkassa vapaaehtoistoiminnan koordinaattorina ja olen entinen Humakin opiskelija. Moikka, mä oon Essi Saarela ja myös entinen Humakin opiskelija. Minä olen valmistunut joulukuussa 2020 ja Juuso sinä? Joulukuussa 2018. Minä itse hain Humakkiin siksi, kun olin tehnyt töitä hoitajana, mutta sitten halusin vähän erilaista vaikuttamista ihmisten kanssa. Joo, mulla on taas vähän erilainen tausta, eli mulla on semmoinen 10 vuoden kaupan alan kokemus ja halusin päästä erilaiseen vuorovaikutukseen ihmisten kanssa, enkä vaan aina myymään jotain härpäkettä ihmisille. Niin. Humakissa opiskelussa parasta oli ehkä se, että siellä saa opiskella miten halus, rennosti. Siellä ei ollut tuntunut sellaiselta niin jäykältä se koulussa käyminen, niin se oli ehkä sitä parhainta antia. Ja just se, että tunnit välistä tuntui menevän ihan itsestään aina se aika. Mun mielestä Humakissa oli parasta opiskella sen takia, kun mä sain ainakin tehdä omista opinnoistani tosi oman näköisen. Mä pystyin hyödyntämään jo olemassa olevaa niin kun mun vanhoja opintoja ja sitten työelämässä kerättyä kokemusta. Ja mä pystyin tavallaan kurssivalinnoilla ja esimerkiksi harjoittelupaikkavalinnoilla tähtäämään sinne järjestöpuolelle. Ja Juuso, mehän ollaan ihan unohdettu sanoa, että missä me ollaan töissä. Totta, että titteli ehkä kerroin, mutta ei, se ei ehkä kerro paljon tässä. Mä en tainnut kertoa edes titteliä. Minä olen töissä Tukipilarilla suunnittelijana. Eli Tukipilari on tämmöinen paikallisten pienten yhdistysten yhteistyöorganisaatio. Meillä on reilu 50 yhdistystä, jotka on tehnyt meidän kanssa yhteistyösopimuksen. Ja suunnittelijan tehtävissä, niin mun tehtäviin kuuluu kaikki niin kuin viestintä, koulutusten suunnittelu, organisointi, pitäminen, erilaisissa verkostoissa istuminen, erilaiset asiakaspalvelu- ja ohjaustehtävät. Eli tämä klassinen yksikään työpäivä ei ole samanlainen. Minä teen työtä puhtaasti tässä Olka-toiminnassa, eli me koordinoimme sairaalan järjestö- ja vapaaehtoistoimintaa. Ja Humak on antanut meille varmasti tosi paljon eväitä mukaan, erilaista niin kuin verkostoitumisosaamista, kohtaamisosaamista, työkaluja vaikka johonkin koulutusten pitämiseen. Mutta sitten me halutaan niin kuin vinkata teille tämmöinen tosi tylsä ja kankea aihe, mikä helposti niin kuin ohitetaan. Niin opetelkaa käyttämään Officen työkaluja tosi hyvin. Exceli, Wordi, PowerPointti. Ja vaikka on kuinka tylsää niin kuin ehkä siellä tunnilla joku STEA-rahoitushakemus, niin jos teitä kiinnostaa järjestöpuoli, niin ottakaa se haltuun, koska te kirjoitatte oman työpaikkanne. Ja varmaan me haluttaisiin vielä kertoa se juttu, että Tukipilarille ja Olkalle voi molempia aina tulla ihan tutustumaan meihin niin kuin organisaationa tai persoonina. Me otetaan myös mielellämme opiskelijoita erilaisiin niin kuin harkkoihin, oppareen tekoon, isompiin, pienempiin juttuihin mukaan. Eli meiltä löytyy paljon oppimisen paikkoja. Me halutaan varmaan toivottaa vielä oikein hyvää opiskelulukuvuotta ja esitellä meidän 3. YP meidän tiimistä, Anne. Kukuu! Anne löytyy myös Olkapisteeltä. Ihania opiskeluhetkiä teille kaikille. Nauttikaa opinnoista. Kyllä. Tsemppiä! Moikka! Moi. We get it almost every night. When that moon is big and bright, it's a supernatural delight. Everybody was dancing in the moonlight.
Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. They keep things loose, they keep it tight. Everybody was dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright and such a fine and natural sight. Everybody was dancing in the moonlight. Yeah, yeah, yeah. We like our fun and we never fight. You can't dance and stay uptight. It's a supernatural delight. Everybody was dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright and such a fine and natural sight. Everybody was dancing in the moonlight. We get it almost every night when that moon is big and bright. It's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright and such a fine and natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright and such a fine and natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. Tää on Kultaa hiuksissa. Oli synkkä ja myrskyinen yö, tai vähän vaaleampi ilta. Ajettiin vahingossa harhaan tai talaan. Joo, muistan kuitenkin toisin, minkä laulun Timo soitti. Ja sun kaulasi tuoksui hypnoosiin. Tällaisena mä haluun muistaa sut, jostain kultahiuksissa. Kesäyössä ikkunat huurussa, sulla on kultahiuksissa. Valokuvia kellastuneita, ei meistä tuu. Miten nollat ja ykköset haalistuu. Pitkin serpenttiiniteitä, Tero Mustangi vei meitä. Näky huimasi päitä uudestaan. Joo, joo, aion muistaa kaiken väärin, kuin se kaikki oli suntaa. Vielä maailman ääriin mä untan näen. Ei, tällaisena mä haluun muistaa.
kyllä mä oon sitä mieltä, että Humakissa ehdottomasti ihmiset, varmaan kaikki vastaa näin, jotka täällä on töissä tai opiskelemassa ollut. Hyvä yhteisöllinen henki, jaetaan arvot ja niin kuin oikeasti tuntuu siltä, että ihmiset välittää toisistaan ja kiinnittää huomiota toisiinsa. Opiskelijat, työkaverit ja työelämän läheisyys. No, täältä valmistuvat voivat ihan oikeasti vaikuttaa ihmisten arkeen niin, että siitä tulee parempi. Humaka on, kun varsinkin opiskelijamäärillä mitataan, johtava kulttuurituotannon kouluttaja Suomessa. Ja entisenä kulttuurituottajana ja kulttuurilla ihmisenä, niin kyllä mä tykkään duunata Humakissa ja olla uusintamassa ja uudistamassa suomalaista kulttuurielämää. Mä odotan ja toivon paljon oppimista ja oivalluksia opintojaksoilla, opinnäytetyöprosesseissa, kansainvälisissä projekteissa ja myöskin kaikkia mukavia hetkiä kampuksella. No, siinä on itse asiassa monia asioita, mutta mitä haluan erityisesti painottaa on tietysti opiskelijat. Koska opiskelijoiden kohtaaminen on monenlaista. Se voi olla sitä, että käsitellään hankalia asioita, käsitellään hienoja asioita, mutta se mikä on aina upeinta siinä on tietysti se, että mihin opiskelijat päätyvät loppujen lopuksi, miten he selviävät opinnoista, minkälaisia uria heille tulee, minkälaisia oivalluksia heillä on. Ja toinen asia, mikä mulle on tärkeä henkilökohtaisesti, on tämä, että taiteen ja kulttuurin kanssa tekemisissä oleminen. Sitähän me kulttuurituotannossa ollaan. Se, kun opiskelija teki kirjallisen työn sadun muodossa. Mä olen iloinen siitä, että on palattu kampuksille ja odotan näitä live-kohtaamisia ja keskusteluita sekä opiskelijoiden että kollegoiden kanssa. Moikka taas! Aivan pian mä saan tänne studioon kanssani opiskelijakunta Humakon hallituksen puheenjohtajan Sini Riihimäen. Katsotaan sitä ennen videotervehdyksiä tulkkialumnilta. Soon we'll have Sini Riihimäki, the chairperson of the board of the student union Humako, here in the studio with me. But before that, let's see greetings from Interpreter alumni. Moikka. Mun nimi on Niina Naumonen ja mä oon tulkkialumni, eli valmistuin Humakista tulkiksi keväällä. Tällä hetkellä mä työskentelen Humakissa viestinnän puolella assistenttina ja mun työhön kuuluu kielellisen saavutettavuuden edistäminen. Eli esimerkiksi teen videoihin tekstityksiä. No, minkä takia Humak sitten on paras? No, Humak on paras tietenkin sen takia, että Humakissa oppii niin työntekijänä kuin opiskelijanakin. Ja Humakissa, kun mä olin opiskelijana, niin mä sain luotua vahvan tietoperustan, jota mä pääsin sitten hyödyntämään harjoittelussa ja pääsin verkostoitumaan työelämään. Kun mä hain Humakkiin, niin mulla ei ollut vielä varmaa, että minne mä haluan töihin sen jälkeen tai että mikä mua tarkemmin ottaen kiinnostaa. Mä tiesin, että mua kiinnostaa kielellinen saavutettavuus ja erilaiset kommunikaatiotavat ja tulkkaus, mutta sen osaamisen ja tiedon lisääntyessä mua rupesi kiinnostaa tosi paljon videoiden saavutettavuus, tekstittäminen, puheentunnistusohjelmat ja teknologia, erilaiset puheentunnistustyökalut, joista mä sitten lopulta tein mun opinnäytetyön. Eli mä oon Humakille tosi kiitollinen siitä, että mä olen oppinut uutta
opinnoissa ja töissä, sekä opinnoissa löysin sen, mikä mua kiinnostaa. Se on ehkä se mulle tärkein asia. Mä toivon, että te opitte tulevana lukuvuonna paljon uutta ja toivottavasti opin itsekin. Ja toivon, että löydätte niitä teidän omia mielenkiinnon kohteita ja pääsette kasvattamaan osaamista sitten varsinkin niistä. Hyvää lukuvuotta kaikille. No niin, ja studioon on tosiaan kanssani saapunut opiskelijakunta Humakon hallituksen puheenjohtaja Sini Riihimäki. Hauska tavata, Sini. Samoin. Nice to meet you, Sini. You too. Mulla on tässä muutama kysymys sulle koskien Humakon toimintaa ja aion mennä aivan pokkana suoraan asiaan. I have few questions for you. I wish you could tell me more about Humako. Ensimmäinen kysymys. Kerro Humakosta ja sen toiminnasta. Could you tell me more about the activities of Humako? Eli niin kuin meidän nimestäkin tulee tietoa, niin me ollaan tosiaan opiskelijakunta täällä Humakissa ja toimitaan kaikilla meidän 6 kampuksella. Meidän päätehtäviä on edunvalvonta, me järjestetään meidän tuutorit kaikille kampuksille ja sitten meidän toimijat järjestää myöskin tapahtumia pitkin poikin Suomea. Okay, we are the student union of Humak, and one of our most important things what we do is advocacy. We also have tutors and we do events. Okei. No nyt me halutaan tietenkin kaikki tietää, että miten tähän Humakoon sitten pääsee mukaan. How can I join Humako? No tämähän on ihan hirveän hyvä ajankohta, koska meidän aktiivihaku alkaa jo lokakuussa ja tästä tulee lisää informaatiota muun muassa Teamsiin. You can apply to be active on October and you can find more information on Teams in October. No niin, kaikki halukkaat sinne vaan. Mikä on paras muistosi Humakista tai Humakosta? What is your best memory of Humak or Humako? Ehdottomasti yksi parhaita muistoja on mun omat fuksiaiset vuoden takaa. Okay. Oli tosi kiva päästä tapaamaan uusia opiskelijoita ja varsinkin koronan keskellä huomattiin, että sai silti järjestää. Ja sitten tämä vuosi, mitä mä oon saanut viettää tämän hallituksen kanssa. Maybe my best memory of Humako is my own freshman party for a year ago. It was great to meet new people and also this year what I've been with my board. No, mitä Humako odottaa nyt sitten tulevalta vuodelta tai mitä on luvassa? What does Humako expect from the coming year or what is coming up? Niin kuin Jukankin puheesta voidaan muistella, niin ehdottomasti tämä, että palataan kampuksille on meillekin tosi tärkeää ja ihanaa ja päästään sielläkin pyörimään. Sitten me koulutetaan meidän aktiiveja tässä loppuvuodesta ja päästään sekin tekemään livenä, mikä on tosi upeaa ja tietty tämä opiskelijoiden tapaaminen, että sitäkään ei ole päästy tekemään. So like Jukka said, we also are really nice to get back to campuses, also meeting new students and also old students and events what we are going to do. No nyt me ollaan siinä kohdassa lähetystä, missä saa lähettää terveisiä. Niin minkälaisia terveisiä sä lähettäisit humaklaisille tulevaan vuoteen? What kind of greetings would you like to send to Humak students for the coming year? Lyhyesti nähdään kampuksilla ja tapahtumissa. Shortly, let's see on campuses and events. Noniin, se on sillä selvä. Mahtavaa. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Kiitos Sini. Thank you Sini. Seuraavaksi me katsotaan lisää videotervehdyksiä Humakin henkilöstöltä. Now let's see greetings from Humak's personnel. Yeah. Mä tutustuin Humakiin ollessani täällä kulttuurituotannon opiskelijana ja pidin siitä fiiliksestä, mitä Humakista mulle välittyi. Ja niinpä sitten, kun tarjoutui mahdollisuus päästä tänne töihin, niin tartuin tilaisuuteen.
No, tuleva vuosi tulee olemaan tosi mielenkiintoinen ja jännittävä, koska meillä alkaa uusi projekti, joka on nimeltään Ruokamaakunta nyt, ja se liittyy Saimaan alueen ruokamatkailun kehittämiseen ja Euroopan ruokamatkailualueen titteliin vuodelle 2024. Me tehdään uusia ruokamatkailutuotteita perustuen Etelä-Karjalan historiaan ja ruokakulttuuria kehitetään yrittäjien kanssa yhdessä. Tämä on päätyö tässä seuraavana tulevana puolentoista vuoden aikana. Ja sitä odotan tosi paljon, koska se on vähän niin kuin uusi aluevaltaus. Nauttikaa lähiopetuksesta, kun siihen vihdoin pääsette opiskelijat, ja heittäytykää kaikenlaisiin yhdessä olemisiin ja siihen, että saatte olla yhdessä. No, yksi mielenpainuva kokemus liittyy aloittavaan ryhmään, jonka kanssa me käytiin hyvä pöhinä päällä, ja mulla on aina tarkoituksena, että saadaan opiskelijoille semmoinen mukava, rento ympäristö sinne. Ja yksi opiskelija kysyi sitten, että voiko hän tuoda riippukeinun sinne meidän luokkaan, ja kyllähän se sopii, ja siellä sitten hän aina roikkuu katosta riippukeinossa. Hän köllötti oppituntien aikana, ja mun mielestä oli oikein kiva. Ja koska kaikki kiva aina loppuu aikanaan, niin valitettavasti myös tämä meidän lähetys alkaa lähestyä loppuaan. Me nähdään tässä vielä kulttuurituotannon alumnitervehdyksiä ja sitten me esitetään trio-haihatuksen kanssa vielä pari biisiä ja toivon todella, että rohkeimmat striimin katselijat laittavat tanssien siellä striimin ääressä. Tässä kohtaa mä haluaisin omasta ja kaikkien järjestelyihin osallistuneiden puolesta kiittää kaikkia täällä studiossa. Kiitos. Ja kaikkia teitä siellä striimin ääressä. Kiitos, että te olette katsoneet tätä tapahtumaa. Ja mä toivon teille kaikille mitä mahtavinta syyslukukautta. Ja muistakaa, että vähän niin kuin tuossa aikaisemmassa slaidissa sanottiin, että ahkera opiskelija myös muistaa levätä. Since all good things come to an end, it's time to say thank you and goodbye. At this point, I want to thank everyone here in the studio and there at the stream. Now it's time to see greetings from Cultural Manager degree graduate. After that, we will hear more live music. Happy autumn semester, everyone, and remember to take a break. Moikka uudet Humakin opiskelijat. Mun nimi on Anttilan Anna-Kaisa. Olen aikoinani valmistunut Kauneisten kampukselta vuonna 2010 kulttuurituottajaksi, eli pari vuotta sitten jo. Tänä päivänä toimin kulttuurialan yrittäjänä. Mulla on toiminimi nimeltä Tuottaja Anttila. En päätynyt yrittäjäksi ihan heti valmistumisen jälkeen, vaan sen sijaan päädyin ensin oikeastaan opintojen aikana jo tekemään tapahtumia, erityisesti festivaaleja. Ja mä olin elokuvafestivaaleilla ensin useamman vuoden. Sitten päädyin oikeastaan musiikkifestivaalien pariin ja sitten pari vuotta valmistumisen jälkeen päädyinkin vakitöihin Ruisrockin pariin, jossa viihdyin 6 vuotta vastaavana tuottajana, kunnes sitten tosiaan lopulta päädyin yrittäjäksi ja siitä myymään aikaani ensin myös Ruisrockille ja tänä päivänä sitten monille muillekin tahoille. Tänä päivänä teen esimerkiksi Kesärauha-festivaalia Turussa ja sen lisäksi monta muutakin keikkaa. Tänäänkin paidassa lukee Crew, koska olen eräällä tapahtumakeikalla, joten tällaista työn täyteistä syksyä viettämässä tänä vuonna.
Mun ehdottomasti paras muistoni Humakista on oikeastaan ollut opiskelukaverit. Mä oon itse muuttanut alun perin Satakunnasta, eli olen tullut muualta, toisin kuin kaikki luokkatoverini, jotka taas kaikki muut oli pääkaupunkiseutulaisia. Ja näinpä ollen olin ehkä silleen erilaisessa asemassa kuin toiset opiskelijat, ja ehdottomasti siitä syystä paras muistoni onkin se, että sain ystäviä todella paljon Humakin opiskelutovereista, ja nämä ihmiset on edelleen mun parhaita ystäviä. He on toki myös mun kollegoja tällä alalla, mutta erityisesti he on mun rakkaita ystäviä. Niin se on ehkä semmoinen paras ja ihanin asia, mitä koulutuksen ohella Humak on sitten taas mulle antanut. Mutta hei, toivotan teille ihanaa opiskeluvuotta, ensimmäistä opiskeluvuotta, tai jos olette jo aikaisemmilla vuosikursseilla, niin hyvää ja innostavaa opintosyksyä.
Yeah. Hei, kiippareista löytyy Sakari Kervinen ja bassosta Nuutti Autio. Mä olen Kiia Kulberi ja me ollaan trio-haihatus. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotion had an echo in so much space. Yeah. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? Ha ha ha, there's your soul. Really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heroes had the heart to lose their lives out on a lane. And all I remember is thinking I wanna be like them. You, ever since I was little, it looked like fun. And it's no coincidence I've come, yeah. And I can tell when I'm done. Oh, maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Possibly. No, maybe you're crazy. And maybe I'm crazy. Maybe we're crazy. Possibly. Yes! Kiitos! Kiitos! Hyvää syksyä kaikille! Woo, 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 woo.